tässä yö jeksui. Se oli tässä, tässä hortossa se huono. Masenna. Niin kuin tää, kyllä mun pitää nyt kirjoittaa sille, kyllä. Sille nuorelle. Joo, nyt alkaa hahmottua vähän. Ja tota, tää nyt on hyvä keskustelu, missä me voidaan Joo. hahmotella sitä. Se onkin se asia, mistä meidän pitää aloittaa. Mm. Että hän kartoittaa sitä, näitä prioriteetteja ja sitä, näitä kulttuurisia tarpeita. Joo. Ja sitten täytyy sanoa, että meillä on vielä ensi vuosi, jolloin meillä on tota budjettia. Joo. Ja sen jälkeen niin kuin se työ siellä Meksikossa kyllä olennaisesti sitten vaikeutuu. Budjetti loppuu. Niin, ellei tule uusi. Niin, ellei tule jotain uutta.